Huippuvuoret on Norjalle kuuluva saaristo pohjoisella Jäämerellä. Alueen ilmasto on arktinen, mutta golfvirran vaikutuksesta hieman leudompi kuin muualla näin pohjoisessa. Huippuvuorilla asuu noin 2600 ihmistä, valtaosa heistä hallinnollisessa keskuksessa Longyearbyenissä. Väestöstä 70% on norjalaisia. Loput edustavat noin 50 eri kansalaisuutta. Huippuvuoret ei ole paikka, jossa ihmiset viettäisivät koko elämänsä. Vakinaisilla asukkailla tarkoitetaan henkilöitä, jotka asuvat huippuvuorilla pidempään kuin 6 kuukautta. Käytännössä väkeä tulee ja menee jatkuvasti, ja saaristossa asutaan keskimäärin noin 6 vuotta. Koska väestö vaihtuu jatkuvasti ja on monikulttuurista, paikalliset puhuvat yhteisön väliaikaisuudesta ja jopa keinotekoisuudesta. Huippuvuorilla ei ole alkuperäiskansoja tai kulttuureita. Saariston löysi hollantilainen tutkimusmatkailija Willem Barents vuonna 1596. Seuraavien vuosisatojen ajan huippuvuorten ihmishistoriaa kirjoittivat pääasiallisesti norjalaiset ja venäläiset valaanpyytäjät, metsästäjät ja ansastajat. Ensimmäinen merkittävä hiilikaivos perustettiin huippuvuorille vuonna 1906. Sen oheen rakennettu asutuskeskus Longyearbyen oli hiilikaivoskaupunki aina vuoteen 1989 asti. Tänä päivänä kaivosala on lähes kuollut, ja turismi sekä kansainvälinen tieteellinen tutkimus muodostavat huippuvuorten keskeisimmät toimialat. Ihmisten lisäksi huippuvuoria asuttaa arviolta 3000 jääkarhun kanta. Jääkarhu on saariston symboli, jonka kuvat koristavat lähes kaikkea huippuvuoriin liittyvää. Lajin läsnäolo luonnossa kietoutuu monin tavoin paikallisen ihmisyhteisön arkeen. Lähdimme huippuvuorille selvittämään, millainen suhde paikallisilla on jääkarhuun ja ympäröivään arktiseen luontoon. Ja millainen on jääkarhun sosiokulttuurinen merkitys huippuvuorten ihmisyhteisölle. Jotta voisimme ymmärtää huippuvuorelaisten suhdetta jääkarhuun, on tarkasteltava arktiseen ympäristöön liitettyjä kulttuurisia ajatusmalleja ja paikallisten suhdetta luontoon. Ihmisen läsnäolosta huolimatta huippuvuoret nähdään yhtenä viimeisistä koskemattomista erämaista. Matkailuesitteissä puhutaan tutkimusmatkailusta, eksoottisuudesta, seikkailuista ja laajoista erämaista. Paikalliset muistuttavat vierailijaa toistuvasti siitä, kuinka monia mahtavia lintu- ja eläinlajeja huippuvuorilla jääkarhun ohella elää. Alue ja sen lajisto on haurasta ja erityistä, villiä luontoa aidoimmillaan. Huippuvuorten maantieteellinen sijainti vahvistaa mielikuvia saariston villeydestä. 78 astetta pohjoista leveyttä on niin kaukana pohjoisessa, että ihmisen ei yleensä mielletä kuuluvan niin äärimmäiseen ympäristöön. Huippuvuorten lintu- ja eläinlajit eivät pahemmin pelkää ihmistä. Asutuksen liepeillä usein liikuskelevat porot ja napaketut päästävät ihmisen hyvin lähelle. Eläinten luottamus luo tuntemuksia erityisestä siteestä ihmisen ja luonnon välillä ja vahvistaa näkemystä luonnon tahraamattomuudesta. People respect the nature on Svalbard. Not only the polar bear. The polar bear is the king of the Arctic and has a kind of special, mysterious weight. But
Also, the flowers, we are not allowed to pick any flower. Yesterday, the reindeer in Longyearbyen, they came 1.5 meter beside me. And it's amazing, you come so close to the nature. We don't need to go out for the nature, we are in the nature. And that's a special way of life. We also have a very rich animal life here. I mean, you can see the reindeer walking around and polar foxes and also whaleresses and whales. Blue, 2 days ago it was a blue whale swimming just outside town. You can see the town and blue whale in the same picture. But still, it's the polar bear. That's a typical thing of Svalbard. That's the main thing. We had been on this glacier, doing glacier training for about 4 days, I think 3-4 days. And we were up at the glacier when a polar bear walked into the camp. And the tripwire went off, poof, and the polar bear ran away. And we came back that night and didn't see any more, except for the polar bear had destroyed everything. So we put everything back up again, put the tripwire back, and in the night we went to bed. And then we have a polar bear guard, of course. And I had just gone off my watch with Pete, and I was in my tent taking off the clothes and everything, and which you're not supposed to do, I have now learned. And then suddenly I heard that Pete was going over to the teachers. I was like, knocked on the tent, and there's a big tent with a door. And he knocked, it's like, Sigmund. He's like, what? There's a polar bear. And Sigmund said, what? Yeah, there's a polar bear right there. And then Sigmund looked out the tent, and it was a polar bear just 60 meters away from us with the food barrels. And he's when the food barrels, they have this metal lock on top, but the polar bear has learned that if he puts it on the side and do hard compressions, it will pop open. So he's standing there doing this and just looked at us, and we looked at him, and he didn't care. And so I was of course awake because I was taking off my clothes, so I saw everything happen, and I said, polar bear. So I stuck my head up and was like, oh, holy crap. And this was the first time I had ever seen a polar bear, and the first time I met the polar bear. So of course I got a little bit curious. And I have these huge, because I used to work in the rescue company in the mainland, so I have this big emergency flares that I brought with me in case something should happen, right? And Jens, my mentor, and Sigmund, my teacher, they came out, so I just asked, should I bring my emergency equipment? And they're like, yes, bring it. And we put up a defense line with the rifles, and Sigmund had the signal pistols, and I had my emergency flares. And then they woke up everyone in the camp and collected them about 50 meters away from us to do the safety perimeter. And then Jens said, okay, shoot. And we started shooting the signal flare because this should scare him away right away. And Sigmund shot the flare and he missed it, and the polar bear didn't care. And I was like, well, then he looked at me and said, okay, it's your turn. And I took my parachute flare, which is about this long, and then when you pull a string, it just shoots out a huge flare that's supposed to go 100, 200, 300 meters up in the air and then fall down with the parachute that's burning. And I hit it right in the side here. The polar bear didn't even flinch. He didn't even care. And there we are standing with 30 students in a glacier. I'm without clothes. I only had my underwool and no socks, so I was barefoot in the beach on Svalbard in September at 2 o'clock at night. And the book has said that the polar bear is supposed to run away when you shoot it with a flare. Okay, so the second one didn't work, let's keep on shooting. I think we shot like 30 shots, and eventually we just figured, okay, we have to leave, because the polar bear didn't even move. He just opened the first barrel, got shot, and I ate everything, and then he started on the second one. He didn't flinch. So we had to walk I think it was 2 or 3 kilometers around all the mountains and then into a cabin that was there to stay safe. And so the polar bear ate everything. He destroyed all the tents and ate everything in there as well. But the other day we was rescued by boat and everything. So it went fine, and the polar bear was okay, and we were a little shocked. I was cold on my feet, so that's also, you learn that you never take off your clothes when you sleep on Svalbard, because you might have to run from a polar bear.
Villein ja erityisin elementti huippuvuorten luonnossa on jääkarhu, jonka käytöstä paikalliset kuvailevat arvaamattomaksi. Sen toimintaa tai mielialaa ei kukaan voi täysin ennakoida. Jääkarhu ei pelkää mitään ja tekee mitä haluaa. Paikalliset ja viralliset esitteet varoittelevat, että huippuvuorilla jääkarhu voi ilmestyä missä ja milloin tahansa, etenkin kun liikutaan asutuksen ulkopuolella. Vaikka kaikki tuntuvat tiedostavan jääkarhun kohtaamisen mahdollisuuden, kuvailevat ihmiset siitä huolimatta jääkarhuhavaintojaan yhtäkkisiksi. Odotettavissakin ollut kohtaaminen jääkarhun kanssa siis kuvaillaan ja koetaan yllättäväksi. Jääkarhun villeys konkretisoituu hallitsemattomuutena, joka on luontoon usein liitetty ominaisuus. Ihminen ei voi ennakoida karhun liikkeitä, sillä aitoa luontoa ei voi kontrolloida. On yleistä, että jääkarhun kaltainen megafauna yhdistetään ajatukseen villistä luonnosta ja paikoista, joihin ihmisen vaikutus ei ole ulottunut. It was in 2000, and I was dog sledging with a friend of mine. We had 13 dogs, so it was big, and we were quite many dogs. And then I was skiing and connected to the sledge, and he was standing on the sledge. And we went for 10 days around over to the East Coast. And it was a very beautiful trip, and we were on the ice on the East Coast, and we were on the different glaciers. And then one day we went down along the shore on the East Coast, and then we saw a polar bear coming. It was quite a long distance, but it was running towards us. And my friend said, "Okay, you just have to unhook yourself from the sledge and go and protect the dogs." And I said, "Well, what about me?" Well, I said the dogs is most important to get home. I was joking about that, but of course he sent me to the leading dog, and I stood holding the leading dog, and then I had this flare, and he was standing on the sledge with, of course, stopping the sledge and handing with the gun. And then I think I had a very high pulse because he was running really fast. So it was first just a dot, and then it was growing, and it's like, what? So I didn't want to shoot too early because then it would not be effect, and it take time to load up. And on the other hand, I didn't want to shoot over him because if you shoot too high and it lands behind the bear, it will only scare it towards you. So he's like, don't shoot yet, just wait. And I was like, standing holding the dog, and then I thought, okay, I have to calm down. I mean, if it really comes so close, I can just take my knife and cut the dog loose, and hopefully the dog will go first. So I was standing with a knife and then with this, and I was thinking 1, 2, 3, and then it was maybe 50 meters away, and then I shot almost on the ground in front of me. And the first shot, it just stopped up, and then it started running again because it was this kind of just pang. There's 2 different flares. There's this pang and then this light. And I took this pang shot first. And it just stopped up and then started running again. And I reloaded and took the other shot, which was a light. And then it didn't then it stopped up, and it was lying on the snow and making this red light and smoke. So it stopped and sniffed on it, and maybe it was 20 meters away or something. I felt very close. And then it just sniffed, and it looked at us, and the dogs were standing, and they were totally quiet. I thought they were going to bark and be scared. They were just standing really quiet. And I was like, trying to be calm. And then he just took 90 degrees off and just went out on the ice and disappeared. So I was very relieved. Länsimaiset käsitykset luonnosta ovat kehittyneet luonnon ja ihmiskulttuurin vastakkainasettelussa. Luonto nähdään puhtaana, hallitsemattomana ja koskemattomana. Sen vastakohtaa edustavalla järjestäytyneellä ihmiskulttuurilla taas on voima muokata luontoa ja pitää se aisoissa. Tämä luonnon ja kulttuurin erottelu on erittäin keskeistä huippuvuorten yhteiskunnassa sekä paikallisten suhteessa jääkarhuihin ja ympäristöön.
Huippuvuorella ympäristölaki suojelee villiä luontoa ihmiseltä, siis luontoa kulttuurilta. Pääsääntö on, ettei mitään hauraan luonnon eläimiä tai lintuja pitäisi häiritä. Minkään lajin ei tulisi joutua muuttamaan käytöstään ihmisen takia. Myös kasveja, tundraa ja muuta luontoa suojellaan. Esimerkiksi kukat tulee jättää poimimatta. When we travel in these places, especially up in the Arctic here and also at home in your home forest, we have to remember that we are the guests. We're here on the animals' terms. This is nature, this is wildlife. And we are here as guests and we should leave it the way it is. The animal life here, they are the real locals. They are born here and they live here. And we are visitors. We have built this city here, but luckily we are very concerned about that. So we have rules and we are talking about it. We have information meetings for new people who moves here. Every autumn there is an information meeting. We have Red Cross. Where we learn a lot. We have different courses, so you can gather information about how to behave. As we've had more and more visitors coming here, the effort to make them aware of that responsibility has increased a great deal, and they have to do that because there has been plenty of people who will pick plants as souvenirs, who will disrupt wildlife, try to walk up and pet reindeers and all that. Even here in town, they'll walk up to these stuffed polar bears and pinch finger loads of fur out of them, which is just a terrible thing to be doing. Well, I think that's what's so special about Svalbard is that there is no known human native population. So because of that, then it's like the native population are the animals and the wildlife here instead of the people. So I guess with that in mind, then it's this obligation to preserve this wilderness. And since the human history doesn't go back so far here, then maybe it's about that. Kiivaimmin suojellaan luonnon villeintä osaa, jääkarhua, jonka kohtaamisen varalle on laadittu erittäin yksityiskohtaiset säädökset. Lajin häirinnästä tai vahingoittamisesta voi saada tuntuvan sakkorangaistuksen. Virallinen ohjeistus sanoo, että jääkarhuista on pysyttävä kaukana. Näin vältetään tilanteita, jotka voisivat olla vaaraksi ihmiselle tai karhulle. Paikallisten reaktiot kahden lajin kohtaamisiin kuitenkin kertovat, että pääasiallinen tavoite on jääkarhun suojelu, ei ihmisten suojelu. Jos jotain sattuu, on se ihmisen väärän toiminnan tulos. Moraalisesti tuomittavin ja häpeällisin teko huippuvuorten yhteisössä on jääkarhun vahingoittaminen. Kuvernööri tutkii tarkasti jokaisen jääkarhun kuoleman. Karhun ampuminen on vihoviimeinen keino puolustautua, jos muut suositellut toimenpiteet eivät ole kohtaamisessa tepsineet. Vaikka ihmiset olisivat toimineet jääkarhun kohdatessaan ohjeistuksen mukaan, synnyttää ampuminen aina tuomitsevaa keskustelua. Yeah, you have to have a really good reason to justify killing a polar bear. The local community don't approve of it. They start asking questions really quickly. Is it worth it? These people shouldn't have been there. Are we, in their habitat? We are in their habitat. We are, the intruder. Suurin osahan täällä on hirveän sillä lailla suojelevia jääkarhua kohtaan. Siihen suhtaudutaan sillä lailla, että me ollaan tultu tänne sen jääkarhun maailmaan. Että siitä tulee hyvin paljon negatiivista palautetta siinä vaiheessa, kun jääkarhu joudutaan lopettamaan sen takia, että se on uhka ihmishengelle. Okay. Se aiheuttaa keskustelua, että eikö sitä olisi voitu välttää mitenkään sitä tilannetta. Sitten on niitä tapauksia, että jääkarhu on ammuttu ihan ammuttu ilman omaa huolimattomuutta, että ei pidetty huolta.
no ne rangaistaan sitten, että kuvernööri pitää huolen siitä, että se kaikki ne asiat käydään läpi aina, kun näin tapahtuu. Jääkarhun luonnontilaisuutta vaalitaan ja vahvistetaan myös muilla tavoin. Jotkut paikalliset esimerkiksi suhtautuvat kriittisesti jääkarhujen jäljityspantoihin. Eräs paikallinen kuvailee, että pannoitetun karhun näkeminen luonnossa on epäsopiva näky. Aivan kuin ihmiskulttuuria edustava panta likaisi jääkarhun ja sen villeyden. Jääkarhun villin puhtauden arvostus näkyy myös sen kuvallisissa esityksissä. Karhu kuvataan lähes poikkeuksetta hyvin realistisesti, omassa ympäristössään, lumen ja jään ympäröimänä, useimmiten kävelemässä tai tarkkailemassa maastoa. Jokainen kuvallinen ilmaisu eläimestä on samalla tarina, jota siitä kerromme, sanoi jääkarhun kulttuurihistoriaan perehtynyt antropologi Michael Engelhard. Huippuvuorten jääkarhukuvasto painottaa realistisuutta. Myös kuvallisissa esityksissä jääkarhu halutaan pitää mahdollisimman kaukana ihmisten maailmasta, kulttuurista. The thing about Svalbard is everyone is from somewhere else, whether you're visiting or living here. And in that sense, that makes all of us guests in a place that by nature isn't really built to accommodate humanity. We all have to resort to some artificial means to do a lot of basic necessities. We couldn't possibly grow our own food here, even though there's a guy who does have a greenhouse and is doing a little bit of it. But we couldn't make this a farming community, and we have to import all kinds of other necessities of life as well. Plus, it's so cold here during the winter, we couldn't possibly just live off the land. Mm-hmm. So, we all, as the saying goes, we're all definitely guests here. Whether it's for a day or for 40 years. Huippuvuorilla ihmiset tulkitaan ulkopuolisiksi vierailijoiksi jääkarhun kotiympäristössä. Tästä huolimatta Longyearbyenistä löytyy ihmisen ja jääkarhun alueiden raja. Asutuskeskuksen karttaan on merkitty alue, jossa liikkuminen ilman asetta on turvallista. Alueen raja tuntuu paikallisten puheissa tietynlaiselta rajalta myös ihmisen ja karhujen alueiden, luonnon ja kulttuurin välillä. Ihmisasutuksen ja luonnon eroa korostavat myös rakennusten värit, jotka ovat kuin luonnon värimaailman vastakohta. Suurimman osan vuodesta maisemaa hallitsevat valkoisen, sinisen ja harmaan sävyt. Rakennukset taas loistavat koko sateenkaaren kirjossa. Vaikka jääkarhut vierailevat kaupungin läheisyydessä säännöllisesti, noin pari kertaa vuodessa, minkäänlaista aitaa tai automaattista varoitusjärjestelmää ei ole. Karhun lähestymisestä tai vierailusta kuulee todennäköisimmin sosiaalisen median kautta. Vaikka ihmisasutuksen sanotaan sijaitsevan jääkarhun mailla, voi karhukin olla väärässä paikassa. Jos jääkarhu lähestyy asutusta tai on jo siellä, kuvernöörin työntekijät ohjaavat karhun muualle helikoptereita tai moottorikelkkoja apuna käyttäen. Jääkarhujen liikkeiden kontrollointi turvallisuuden nimissä on yksi konkreettisimmista rajoista ihmisen ja luonnon välillä. Vaikka toiminta on välttämätöntä, se on myös ristiriidassa jääkarhun ja luonnon koskemattomuuden ideaalin kanssa, joka on paikalliskulttuurille keskeinen. Monet paikalliset kritisoivatkin jääkarhujen reitteihin puuttumista äänekkäästi. Muilla luonnonelävillä sen sijaan on tilaa ja mahdollisuus oleskella rauhassa myös Longyearbyenin asutuksen rajojen sisäpuolella. Jääkarhu ja sen asuttama ympäristö kietoutuvat ihmiskulttuuriin ja yhteiskuntaan monilla tavoin. Huippuvuorilla jääkarhun asema liittyy voimakkaasti paikallisen talouden muutokseen. Saaristossa on koettu viime vuosikymmeninä suuri elinkeinorakenteen käänne. Hiilikaivostoiminnan kuiduttua ovat paikalliset yritykset ja työpaikat nyt riippuvaisia turismista, ja turismi taas jääkarhujen läsnäolosta. It is sort of like an unique selling point for Svalbard.
that we have polar bears, so it is an important thing for the destination. And yeah, we get a lot of tourists because they want to see the polar bear. Jääkarhu on liikekumppani, joka markkinoi, myy ja edustaa kaikkea mahdollista. Sen hahmo on todella suosittu paikallisten yritysten, organisaatioiden ja tapahtumien logoissa sekä esitteissä. Tämä jääkarhusymboliikka ei vaikuta edustavan mitään tiettyä yksittäistä ominaisuutta, kuten puhtautta tai kylmyyttä, vaan laji on esillä kokonaisuutena ja ikonina. Aivan kuin jääkarhu näkyisi mainonnassa vain siksi, että se elää huippuvuorilla. Tämä saattaa viitata talouden ja kansallisidentiteetin yhteyteen. Tilannetta voi verrata samantapaiseen kehitykseen eteläisessä Afrikassa, jossa villieläinpolitiikka on antropologi Juka Susukin mukaan ollut perustava elementti useiden valtioiden itsenäistymisen jälkeisten kansallisidentiteettien ja talouksien synnyssä. Paikallisyhteisön viimeaikaisen murroksen myötä on todennäköistä, että myös huippuvuorilla jääkarhun voima kietoutuu paikallisen kansakunnan ja kansalliskuvaston rakentamiseen. I was with a small group of friends on a a snowmobile trip on the west coast. And there was this one female polar bear that was, in the same area quite a while. So we were lucky to have a few encounters with her and had some beautiful photography. And she was an amazing animal. She was a very eager hunter. So she hunted 3 seals in 4 days, very efficient. And she was almost like a dog sometimes. She was just running around left and right, jumping into every snow pile she could find and see if there's anything there. And she would run this way, and then she would climb up on a blue iceberg. And she jumped off it head first, rolled around in the snow, and were playing. And just an amazing polar bear. And I photographed her for 3 days. And I came home to the mainland, and I was writing an article to my agent in London about the happiest polar bear in the world. And just as I finished writing the article, a friend of mine living here in Longyearbyen, he sent me a text message saying a polar bear is dead. And turns out there was during that solar eclipse that happened here, and a group of tourists traveled out to the fjord and they camped right by the water. Everyone knew there was a polar bear there. They were right by the shore where the animals are moving around, and they had a night watch out till like 5 o'clock in the morning. 6 o'clock in the morning they didn't see a polar bear. Everyone went to bed. 6 o'clock in the morning a polar bear came into the tent. So they put up the tripwires wrong, they didn't have a guard, and obviously it got into a situation, and I think the polar bear was just curious because the guy ended up with some scratches on his chest and the neck. If she was hunting, he would be gone. But obviously they fired a couple of shots, injured the animal, swam away, and the governor had to come out and kill it. And for me, that's a story about a polar bear it's not a happy ending, but it's a really important story. Vaikka vannoisi tieteellisen maailmankuvan ja arvoista vapaiden objektiivisten näkökulmien nimeen, kulttuuriset selitysmallit vaikuttavat tapaan nähdä maailma. Antropomorfisointi tarkoittaa sitä, että näemme eläimissä motiiveja ja tuntemuksia, jotka muistuttavat omiamme. Tätä tapahtuu huippuvuorten ihmisväestön ja jääkarhujen välillä. Paikallisten mielestä karhut ovat yksilöitä, joiden persoonallisuudet vaihtelevat. Yleisluonteeltaan jääkarhu on älykäs, utelias ja oppivainen. Jääkarhua ei voi aidosti tuntea lajina tai yksilönä, ennen kuin sellaisen on kohdannut ainakin kerran. Aivan kuin ihmistä, jääkarhua ei saisi arvioida, jos sitä ei ole edes tavannut. Huippuvuorelaiset kuvailevat tapaamiensa jääkarhujen käytöstä, ominaisuuksia ja luonteen piirteitä. Tunteiden ja mielentilojen ohella jääkarhuilla on kertomuksissa myös ajatuksia ja aikeita, joita ihminen voi turhaan yrittää arvailla. Karhu ei toimi vaistonvaraisesti
tai refleksinomaisesti, vaan tekee päätöksen ajatusprosessin kautta. There is a very big difference between high and low tide here. So we had to wait like 6 hours to pull the boat out. And she was watching us 3 of these hours. We were sitting there drinking coffee and she was lying there 300 meters away. But she kept the distance and we kept the distance. So it's about respect. And you have to focus. You have to really care about what's going to happen now. What am I going to do with it? And certainly not get desperate, because then you will do something which you can't really know the result of it. Millainen luonne jääkarhu on? On semmoinen käsitys, että niitä on monenlaisia ja että ne on yksilöitä. Okei, niillä on Niillä on persoonallisuus, joo. Että jotkut on vaan uteliaita, mutta ystävällisiä, ja toiset on hyökkääviä ja toiset on kiinnostuneempia ihmisistä kuin toiset. Mutta tosi usein niihin liitetään just semmoisia ominaisuuksia niin kuin vahvuus ja uljaus ja pelottomuus. Myös lehtien palstoilla jääkarhujen tekemiset esitetään ihmismäisellä tulkinnalla höystettynä. Jääkarhut nauttivat aurinkoisesta päivästä tai harrastavat seksiä romanttisen kohtaamisen päätteeksi. Naaraskarhusta pentuineen puhutaan usein inhimillisillä perhetermeillä, kuten äiti ja lapset. Antropologi Engelhardin mukaan kunnioitusta herättävien petoeläinten läsnä ollessa heijastamme niihin helposti ominaisuuksia, joita löydämme itsestämme. Kuten jeti, yksisarviset tai lohikäärmeet, on myös jääkarhu täyttänyt tiettyjä tarpeita jo vuosisatojen ajan. Engelhardin sanoin, niistä tulee tasan sellaisia kuin mitä niiltä haluamme. Selkäpiitä karmivia karjaisuja tai pentujen hillittömyyttä. Engelhard esittää, että hallinnoidut ja markkinoidut jääkarhut eivät enää nykypäivänä vaikuta kovin puhtailta tai aidosti villeiltä. Laji on yrityksiin ja organisaatioihin sekoittuva ympäristöbrändi ja poliittisten agendojen jalokeulakuva, jolla on iso rooli arktisen alueen dynamiikassa. Engelhardin mukaan lajin liiallinen esittely voi vaimentaa jääkarhun olemuksen kantamat viestit ja heikentää arktiksen kuninkaan kliseeksi. Tutkimuksissa on todettu, että jääkarhujen kehot ovat täynnä ympäristöstä välittyviä, ihmisperäisiä myrkyllisiä aineita. Jäljityspanta kaulassaan tallustelevat jääkarhut taas näyttäytyvät villin ja tarhatun välimuotoina. Huippuvuorella jääkarhu tuo leivän pöytään suurelle osalle paikallisista ja on ainoa laji, jonka liikkeitä ihminen ajoittain kontrolloi. Huippuvuorten jääkarhu saattaa vaeltaa ympäristössään villinä ja vapaana, mutta ajatus sen luonnontilaisesta koskemattomuudesta on ainakin osittain kuvitelma, johon ihmisillä on tällä hetkellä tarve uskoa. Antropologi Agustin Fuentesin mukaan jääkarhun kaltaiset idealisoidut eläinlajit ovat jossain mielessä postmoderni korvike jalon villin käsitteelle. Jalo villi viittaa muutama vuosisata sitten suosiota nauttineeseen ajatukseen luonnontilaisista ihmisistä, jotka olivat puhtaampia, viattomampia ja vapaampia kuin moderni ja sivistynyt väki. Jalo villi on luonnonläheinen, hyvä, arvokas, usein primitiivistä kulttuuria edustava hahmo, jota kehitys ei ole päässyt turmelemaan. Nykyinen näkemys jääkarhusta jakaa monia ominaisuuksia jalon villin kanssa. Laji voidaan nähdä arvokkaana hahmona, jota kehittynyt kulttuuri ja moderni yhteiskunta eivät ainakaan vielä ole pilanneet. Mediassa puhutaan paljon siitä, miten ihminen vaikuttaa luontoon. Yhtä mielenkiintoinen ja tärkeä kysymys on se, miten eläimet muovaavat meitä ja ovat meille merkityksellisiä. Vaikka näemme usein itsemme luonnosta erillisenä olentona, luonnon ympäristöt vaikuttavat monin eri tavoin yhteiskuntiin, kulttuureihin ja elämäntapoihin. Monissa kulttuureissa jääkarhu on auttanut määrittämään ihmisen identiteettiä. Huippuvuoret ei ole poikkeus. Jääkarhun läsnäolo vaikuttaa paikallisten elämään monella tapaa.
Aseet ovat näkyvä osa huippuvuorten arkista katukuvaa, sillä virallisten säädösten mukaan asutetulta alueelta ei pidä poistua ilman sopivaa asetta ja sen käyttötaitoa. Telttaleiri tarvitsee varoitusjärjestelmän ja öisin karhuvahdin. Päiväkotien pihoja ympäröivät aidat ovat huomattavan korkeita. You have to be prepared because you always have to bring safety equipment. There is no telephone signal. You have to bring communication systems in case anything happens. You need to contact town with iridium phone or different ways of communication system. And also you have to bring enough clothes, and suddenly the weather can change. You might need to bring an extra tent, extra food. Maybe you have to stay an extra day at the cabin or on a trip. So always bring extra food and clothes and equipment. It's easy when you go snowmobiling because you have a sledge, you can pack extra, and also boat riding. But if you're walking, skiing or hiking, you have to be prepared. And when we are camping, sleeping in a tent or etc., we always have night guards for polar bears. So we split the night into 1 or 2 hours per person, and then we wake each other up, and then we have a polar bear guard. When we go on a weekend trip, snowmobile or hiking, we always say, okay, who will bring the rifle? And we always have more than one, maybe 2, 3. And who will bring signal pistols? And who has loaded the rifle? And when we come to the cabin, we plan where do we put the rifle? Next to the bedroom, next to the main door. And when we walk and we go out on the toilet, we always look around. Are there any bears around before we go to the toilet? And also when we arrive at the cabin, we always walk around the whole cabin to look for polar bears before we enter the cabin. She could be anywhere. Kyllä se tietysti on siinä mielessä, että aina kun lähtee jonnekin, niin pitää miettiä, että meneekö tuon alueen ulkopuolelle, että pitääkö ottaa kivääri mukaan. Että kyllä se niin kun koiran kanssa lähtee lenkille, niin se lenkitys pitää miettiä sen mukaan, että ottaako pyssyn mukaan vai ei. Että jos lähtee juoksemaan, niin se pyssy on vähän hankala ja pyöräillessä se nyt menee. Tämä on se tavallaan läsnä, mutta että kyllä se aika nopeasti aina unohtuukin sitten. Tarve kantaa asetta vaikuttaa paikallisten toimijuuteen ja mahdollisuuteen liikkua ympäristössä. Ilman omaa välineistöä ja sen käyttötaitoa on jumissa pienellä alueella tai asutuksen ulkopuolella liikkuminen riippuvaista muista. Huippuvuorella ihmissuhteet voivatkin limittyä siihen, kenellä sattuu olemaan kivääri tai moottorikelkka. Oman kiväärin hankinta ja sen käytön oppiminen vaikuttaa merkittävältä käänteeltä, kuin itsenäistymisprosessilta, jossa henkilön toimijuus vihdoin vapautuu. Tarve liikkua itsenäisesti luonnossa kuuluu etenkin naisten puheissa. Kenties siksi, että arktiseen alueeseen ja sen historiaan liittyy paljon oletettua maskuliinisuutta. Viime vuosisatojen tutkimusmatkat ja metsästysretket, kun olivat lähes yksinomaan miesten heiniä. I felt huge pleasure of taking my first walk alone, like completely alone on the mountains with my own gun, like 7 years ago. Yeah. That felt like a way of feeling free, because if you can't go out of the city and you don't have the opportunity, to bring a gun, and then you're kind of locked inside a very small area. So I think to be able to feel free up here, I think it's important that you know how to use a gun, and that you feel safe, and that you have the routines, and that you know what to do if you meet a polar bear. But the chances of meeting it is quite small, but you never know. So when I'm at walking with her and it's not very, you don't see very far, I want to keep her close. So you just have to, and also by the sea area, because the polar bear can come swimming, so you have to be aware and take a look
around you at all times. That's just how it is. I feel it. I don't think about it very often when I live here, but when I come to the mainland, it feels very strange to not look over your shoulder at all times. So that's when you kind of experience that you have, this habit that you follow when you're out on a trip. So, and it feels very strange to go out in the woods without a gun, But it's beautiful. It's really nice. Me mentiin sitten siihen jäätikön edustalle syömään lounasta ja hypittiin pelastautumispuussa veneistä pois ja takaisin. Sitten mä ajattelin, että ei jääkarhut yleensä, ne ei halua mennä minnekään ylös vuoristoon sinne kävelemään. Ne haluaa olla siellä rannassa. Ja mä lähdin seuraamaan sitä, kun me lähdettiin pois, niin lähdin seuraamaan sitä rantaviivaa. Ja yhtäkkiä 200 metrin päässä siitä keulasta niin jääkarhu ui. Mä sitten sanoin asiakkaille, että siinä on jääkarhu suoraan eessä 200 metrin päässä keulasta. Ne ei heti tajunnut ja ne ei uskonut mua. Päästiin vähän lähemmäs, niin ne näki, että siinähän se karhu menee. Ja se sitten lähti kääntymään rantaa kohti. Ja mä ajoin siellä sivussa ja koko ajan katoin, kun alkoi näyttää kartassa, että on aika matalaa. Ja samaan aikaan karttaa ja sounderia ja sitten karhua kattua ja yrittää ajaa. Ja yhtäkkiä siinä oli aika kova tuuli idästä ja se sitten yhtäkkiä karahti maille se kone, se vene. Ja mulla oli kone tietenkin yllällä, koska oli matalaa ja siinä ei hirveän paljon tehoja. Mä panin vakin päälle, se ei liiku mihinkään se laite. Ja mä sanoin sille oppaalle, että hyppää veneen ja työnnättää vene irti. Ilman mitään ajattelemaan, että karhu on tossa, se hyppää sinne veteen, hirveä splash. Ja tää 500-kiloinen uroskarhu pelkää tätä naisopasta, säikähtää sitä. Sitten se kaveri työntää venettä. Se on suurin piirtein se keula on tässä, semmoinen ponttonivene, rippivene. Sitten mä peruutan ja se tietenkin lähtee se vene irti ja se nousee se keula tänne ja se opas seisoo. Se pää näkyy sieltä keulasta ja jääkarhu taustalla ja kukaan ei taa kuvaa tilanteesta. Mä ajan vähän taaksepäin ja nostan se oppaan sitten sinne veneeseen. Sitten illalla taas ollaan illallisella, niin mä kysyn siltä rouvalta, että muistatko sanoin, että 3% näkee jääkarhun suurin piirtein. Voin väittää, että alle 1% näkee jääkarhun uivan. Se on tosi vaikea spotata sieltä veestä. Varmaan alle 1%. Kukaan ei näe opasta uimassa jääkarhun kanssa. Arktisen alueen historiaan tutustumalla voi pian todeta, että vanhoissa mustavalkoisissa kuvissa esiintyvät jääkarhut ovat joko kuolleita tai vangittuja. 1900-luvun alkupuolelta lähtien yleistyi erilainen kokemusten tavoittelu. Jääkarhun valokuvaaminen ja videointi. Nykyään maksetaan jääkarhun näkemisestä elävänä luonnossa. Ei siitä, että pääsisi ampumaan yhden niistä. Monet tulevat Huippuvuorille katsomaan jääkarhuja. Ympäristölain vuoksi tarjolla ei ole jääkarhusafareita, mutta turistit maksavat lyhyistä retkistä ja risteilyistä asutuksen ulkopuolelle jääkarhun bongaamisen toivossa. Engelhardin mukaan huolet ympäristöstä, ilmastosta ja lajien uhanalaisuudesta ovat synnyttäneet uudenlaisen ekoturismitrendin, jota voisi kutsua katoamisturismiksi tai viime hetken turismiksi. Hänen mukaansa jääkarhun näkeminen tai valokuva jääkarhusta on nykyajan vastine kaadetulle karhulle ja sen dokumentoinnille. Kokemuksen jakaminen kuvien ja tarinoiden muodossa verkossa kasvattaa jääkarhubongarin statusta. Huippuvuorella asuvat ihmiset kuvailevat jääkarhun näkemistä erittäin positiivisesti, kauniiksi ja mahtavaksi hetkeksi. Edellytys nautinnolle on tilanteen turvallisuus. Jääkarhu nähdään esimerkiksi veneestä tai sopivalta etäisyydeltä asianmukaisten turvavälineiden kanssa. Tällöin tilanne on kuin TV-ruudulta. Luontodokumenteista tuttu näkymä ja maaginen hetki luonnossa toteutuvat henkilökohtaisena kokemuksena. But if you get a lovely nature moment with him, he's maybe playing around with his kids or he's hunting. I saw this polar bear he was hunting
I was on a boat, so we were quiet, and he just swam around and he catch a bird, and he was so happy, swim back to the mainland, and he was eating and he enjoyed life in the sun, and that's a happy moment, a nature moment. I was on this trip and we went up to Nordenskjöld Glacier, and it was a lot of the sea ice was melting away and breaking off, but there was still some left, and there were a lot of seals on the ice. And there's been the same bear in the area for all spring. And we happened to see him just walking around. He rounded a corner and came from these rocks right in front of the boat. And it was so beautiful. Just the way he was walking was so graceful, and yeah, really impressive. And everyone was just silent. We watched him roaming. There's this fascination with them, and anytime one is spotted, then it's a really big deal, and yeah, it's always this magical moment. I don't think it ever gets boring or normalized when people see them. Jääkarhu on kytköksissä myös paikallisidentiteettiin. Lajilla vaikuttaa olevan merkittävä rooli uuden tulokkaan muuntautumisessa paikalliseksi. I remember when I came to Svalbard, the first kind of questions, the first months was, have you seen an animal, polar bear? And after a while you get tired of this question. So I remember first time I saw it for kilometers away, but it was small, but I saw kind of something changed or moved, and okay, I have seen it, so I could answer, I've seen it, no problem, go to the next question. So it's into our blood. Is it the locals who already lived here who were asking? Yeah, sure. And also tourists. People are asking the same question. Have you seen a polar bear? How long have you been here? Is it nice to live here? It's the same questions, and sometimes we get tired of it. But if you have seen a polar bear, then you can go to the next question. It's a good kind of answer. It's like a saying in Svalbard. Earlier they sold these T-shirts that they were standing. Let me see if I can remember all 3 lines. Yes, I live here. Yes, I like it here. Yes, I've seen a polar bear. Huippuvuorolaiset kuvailevat, että monet ovat saapuessaan varuillaan ja peloissaan jääkarhujen suhteen. Uusilta asukkailta kuulemma myös kysellään toistuvasti, ovatko he jo nähneet jääkarhun. Aivan kuin jääkarhu pitäisi nähdä ja siihen tottua, jotta voi olla paikallinen. I have huge respect for the polar bear, and I think that when I moved up here, I was afraid of it. I felt that it was, you watch your back at all times, and then you start to relax a bit more after being here a couple of years. Paikallisten tekemä selvä ero itsensä ja ulkopuolisten välillä perustellaan juuri tämän logiikan kautta. Turisti on äärimmäisen innoissaan jääkarhuista ja pyrkii epätoivoisesti näkemään niitä. Paikallisen kuuluu olla tietyllä tapaa välinpitämätön, jopa kyllästynyt karhuihin. No se on vähän niin kuin sama juttu kuin Lapissa kaikki ulkopaikkakuntalaiset on innoissaan poroista, mutta sitten paikkakuntalaiset on, että okei, että se on poro. Se on vähän silleen. Ja sitten just turistit tulee porojen takia esimerkiksi Rovaniemelle, niin se on vähän sama juttu täällä, että kaikki turistit tulee tänne jääkarhujen takia, mutta sitten ne, jotka asuu täällä, niin se on niille vaan yksi eläin. Että täällä on muitakin eläimiä, täällä on riekkoja ja sitten täällä on poroja ja valaita yömässä. Mutta ehkä semmoinen tietty välinpitämättömyys on vähän semmoinen laki, että mikä pitää olla, jos asuu täällä, koska sitten jos sä oot vähän liian innoissasi jääkarhuista ja sä asut täällä, niin sua katsotaan tosi oudosti, että mikä tonkin ongelma on. Turistit eivät myöskään tunne jääkarhuja, ja heillä sanotaan olevan vääriä käsityksiä ja odotuksia niiden kohtaamisesta. Paikallisten suhde jääkarhuun ja luontoon taasen on läheisempi ja tuntevampi. Tämä johtuu kenties siitä, että jääkarhun tuntemisen nähdään olevan riippuvainen sen kohtaamisesta.
Mitä enemmän karhuja näkee, sitä paremmin ne tuntee. Omia jääkarhutarinoita kerrotaan ylpeydellä. Paikallisten karhukertomuksissa toistuvat tietyt elementit. Ihmiset mainitsevat aina karhun sukupuolen. He kuvailevat karhun liikkeitä, reaktioita, aikeita ja päätöksiä tarkasti. Yksityiskohdat ovat jääneet hyvin mieleen, ja niillä tuntuu olevan merkitystä henkilön statuksen kannalta. Etenkin jääkarhun etäisyys itsestä on merkittävä kriteeri kohtaamisessa. Mitä lähempänä karhu on, sitä arvokkaampi tarina. Kiikareilla nähty karhu taas tuntuu olevan lähes mitätön arvoltaan. Näimme Longyearbyenissä pari viikkoa aiemmin kaupungissa vierailleen jääkarhun jäljet. 10 ihmiset olivat käyneet katsomassa niitä ja kävelleet niiden vierellä. Kukaan ei ollut kuitenkaan astunut jälkien päälle. Ne olivat täysin koskemattomat. Jääkarhun äärimmäinen kunnioitus näkyy saaristossa monella tapaa. Mikä tekee jääkarhusta niin keskeisen ja voimakkaita tunteita herättävän lajin? Lajin erityinen asema pohjautuu sen monien ominaisuuksien summaan. Yksi niistä on jääkarhun ruokavalio. Jääkarhu kykenee halutessaan tappamaan ja syömään yhden meistä. Tämä on harvinainen asema ihmiselle, joka on normaalisti ravintoketjun huipulla. Eläinlajeilla ja fiktiivisillä hahmoilla, jotka saattavat syödä ihmisen, on usein erityinen paikka eri kulttuureissa ja niiden tarinoissa. Kyseisiä hahmoja pelätään, kunnioitetaan, palvotaan tai ihaillaan. Se, että olemme ruokaa jollekulle muulle, tekee meistä syöjiämme alempiarvoisempia. Yes, it's the fascination about it being maybe the only animal hunting people. I think it does something to us. We are normally the one hunting everything else, and then we have this animal that actually look at us as food. Maybe because the polar bear is so unique for the region. You know, like foxes, also other places, rangers, even if it's a special species. And I think it's both beautiful and still, you know, it's dangerous. It looks so nice and cozy, you just want to cuddle it, and you know it can kill you. So I think it's kind of this contrast between looking nice but being dangerous is kind of attracts people. I think it's fascinating, sort of. And also, of course, it's a rare species. It's on the top of the food chain, so it's kind of, you know, the king of the. No one can touch it, sort of. So I think maybe that could be the reason. I don't know. At least I think it's a beautiful animal, and it's also it sort of needs respect. Jääkarhun ylhäisyyteen liittyy myös eräs ulkonäköseikka. Harvinaisuuden lumua vahvistaa lajin puhtautta ja elinympäristöä symboloiva turkin väri. Antropologi Christian Selnikin mukaan valkoiset eläimet nähdään lähes aina parempina, vahvempina ja yliluonnollisempina kuin muunväriset. Ne ovat eri kulttuureissa olleet jumaluuksia, enteitä, suojelijoita tai oppaita tuonpuoleisesta. Jääkarhun maagista asemaa vahvistaa myös sen käytöksen anomalinen luonne. Anomalialla tarkoitetaan eläintä tai muuta asiaa, jonka ominaisuudet rikkovat normaalit luokittelukategoriat. Jääkarhu elää niin maalla kuin meressä ja on siten maa- ja merieläinten kategorioiden sekoitus. Ihmiselle äärimmäiset arktiset olosuhteet ovat karhulle normaaleja ja suotuisia. Jääkarhu hallitsee täydellisesti sen luonnon ympäristön, jota huippuvuorilla asuvat ihmiset ihannoivat. Niin huippuvuorilla kuin muuallakin maailmassa jääkarhuun liitetään ylhäisiä titteleitä, kuten Arktiksen kuningas. Engelhardin mukaan nämä nimitykset tunnustavat jääkarhun aseman ravintoketjun huipulla ja kertovat sen jaloudesta, oman arvon tunnosta, statuksesta ja tappavasta voimasta.
samoja ominaisuuksia on perinteisesti liitetty kuninkaallisiin. He is on the top of the hierarchy, and he's an anarchist in a way. First of all, we don't have so many animals. We have the polar bear, we have the fox, and we have the reindeer. And the polar bear is something special. It's majestic. It's a king. It's the end of the kind of line from the small predator until up to the polar bears. Huippuvuoret on ainoa jääkarhujen esiintymisalue, jossa ei ole elänyt alkuperäiskansoja kulttuureineen. Tämän vuoksi jääkarhusta huippuvuorilla kerrottavat tarinat ovat enemmän tai vähemmän tositarinoita tai tiedettä, eivät kansanperinteestä kumpuavia myyttejä. Suomessa pelko ja kunnioitus ruskeakarhua kohtaan pohjautuu pitkälti vanhoihin uskomuksiin. Huippuvuorilla ihmisten asennoituminen jääkarhuun määrittyy eläimen lajityypillisen luonteen ja vaarallisen käytöksen perusteella. Yes, it's a bit different because it's kind of different behavior of the bears. The brown bear we have in Norway is not dangerous for people. Yeah. Well, they can be, of course, if you come between the mom and the cubs, but to defend, but they will never attack people without any reason, if it's not hurt or anything special. But if it's normal bear, it will be scared of humans. So I would be very happy to see one. I've never seen one. But here it's different because I think one of the things I think is a bit scary about this, as I said, they look cute, but the problem is that they change attitude very quickly. In a brown bear, it's easy. They will make a lot of warnings before they do something. You will be very aware of how the mood is of the bear. It will be very obvious. But on the polar bear, it can shift the mood very quickly. So I think it kind of makes it more dangerous, at least in my eyes, because it's like, it can be, as I said, very calm and curious, but then suddenly it can be angry for something, or what is this, and just, very quickly change mood. So maybe you think everything is under control and everything looks fine, and then suddenly he can be aggressive. And I think that makes the attitude also you're more careful with a polar bear is more like. And of course there's more of them here, so you will meet a lot more of them, and they can come summer and winter, and you never know. Alkuperäiskulttuurin puute heijastui myös jääkarhun kutsumanimiin. Suomessa ruskeakarhulla on satoja eri kutsumanimiä. Huippuvuodelta vastaava kielellinen kulttuuriperintö puuttuu. Ihmiset käyttävät jääkarhusta useimmiten termiä björn tai isbjörn. Ainoa lempinimi jääkarhulle vaikuttaa olevan bamse, joka tarkoittaa nallea tai teddykarhua. Bamse on tuontituote Norjan mantereelta, jossa sitä sovelletaan ruskeakarhuihin, eikä sanan tausta liity mitenkään jääkarhuun. Jääkarhuun viitataan usein myös tittelillä kuningas tai Arktiksen kuningas. Tämäkään tituleeraus ei kumpua yksin omeon huippuvuorilta, vaan sen juuret ovat globaalissa jääkarhukeskustelussa ja arktisen alueen tutkimuksen historiassa. Huippuvuorten nykyinen jääkarhukulttuuri ja paikallisten suhde jääkarhuihin pohjautuu huvimetsästyksen historiaan, 1920-luvulta alkaen vähitellen kehittyneeseen turismibisnekseen sekä tieteelliseen ajatteluun ja globaaliin luonnonsuojelukeskusteluun. Läpi historian jääkarhu on ollut arktisen alueen, sen luonnon ja vaarojen suosituin symboli. 1980-luvulla luonnonsuojelujärjestöt tekivät siitä ympäristön rappeutumisen ja toivon symbolin. Engelhardin mukaan jääkarhu on viime vuosikymmenien aikana muuttunut voiman, itsenäisyyden ja äärimmäisissä olosuhteissa selviytymisen ikonista haavoittuvuuden ja ympäristön kriisin keulakuvaksi. Tämä globaali tarina vaikuttaa merkittävältä ihmisen ja jääkarhujen suhteen määrittäjältä huippuvuorilla. And in the church, as you can see, in this room, there are a polar bear, like it is in all kind of official houses or rooms or something in Longyearbyen. So it's a kind of strange to have
this kind of animal because it's a dangerous animal. It's a part of Longyearbyen. It's a part of Svalbard. We are proud of this animal. It's a beautiful animal. It's a mysterious animal. Jääkarhun kunnioitusta herättävät ominaisuudet ja ihmisten halu suojella luontoa eivät yksistään riitä selittämään lajin rakastettua asemaa huippuvuorten yhteiskunnassa. Jääkarhun keskeisyys pohjautui myös paikallisen ihmisyhteisön ominaispiirteisiin, monikulttuurisuuteen, liikkuvuuteen ja erityiseen luontosuhteeseen. Ihmiset, jotka tulee tänne pidemmäksi aikaa, niin niillä on joku pitti vinossa päässä. Että täällä on kahden tyylisiä ihmisiä, sanotaan, että käy täällä kerran eikä käy ikinä, ja sitten sellaisia, jotka tulee ja mielellään on täällä vielä vaikka lopun elämäänsä. Ja tämä on hyvin tavallaan dedikoitunut yhteiskunta. Ja kaikki, jotka täällä on, niin tykkää luonnosta. Perjantaina, kun kello lähenee 4, niin tuolla alkaa sellainen pörinä noilla moottorikelkoilla, kun kaikki häviää kaupungista pois ympäriinsä tai hiihtoretkelle tai jonnekin, että se on siinä mielessä erilaista. Saariston imagoa hallitseva mielikuva paikallisen luonnon aitoudesta heijastuu huippuvuorten ihmisyhteisön koostumukseen. Huippuvuoret vetää puoleensa lähes yksinomaan väkeä, joiden elämässä luonnolla on tärkeä rooli. Samanaikaisesti he ovat kirjava, noin 50 eri kansalaisuutta edustava joukko ihmisiä. Tätä alati vaihtuvaa ja monikulttuurista yhteisöä yhdistää juuri rakkaus luontoon ja usko sen koskemattomuuteen. Luonto on tekijä, joka pysyy samana ihmisten tullessa ja mennessä. Sen olemus on vahvempi ja pysyvämpi kuin kulttuuriset elementit, jotka vaikuttavat haavoittuvilta ja väliaikaisilta. Jääkarhu on sen luonnon ympäristön kuningas, jota paikallinen ihmisyhteisö tuntuu lähes palvovan. Lajin puolustaminen on voimakkaita tunteita herättävä sydämen asia, joka sitoo paikallisia toisiinsa. Sosiologi Adrian Franklin esittää, että kun eläinlaji valjastetaan tällaiseen symboliseen ja edustukselliseen asemaan, jokainen positiivinen teko sitä kohtaan tukee ja rakentaa sen edustamaa kansakuntaa tai yhteisöä. Huippuvuorten monikulttuurisessa, väliaikaisessa ja keinotekoisessa ihmisyhteisössä paikalliset tarvitsevat yhteisen nimittäjän. Se löytyy luonnosta sekä luonnon huipulla tallustelevasta karismaattisesta villien kuninkaasta, jääkarhusta.